keittäjä, pontika, pontika, keittäjä, keittäjä, pontika, keittäjä, humppa! Voit mennä Masalaan, mutta et takuulla samanlaisena palaa! Minä käyn siellä Masalassa! Huomikus on ihan asia, koska Masala oli mulle pelkkää lasiaa. Tämä kuulostaa niin hyvältä, että minäkin taidan käydä Masalassa, vaikka en 70 vuoteen siellä ole käynyt. Käypä Masalassa, sitten tuu mua halaan, Massa. Meno Masalassa, just oli hyvä meno Masalassa.